oikein loistavaa illan jatkoa täältä Jyväskylästä. Ja sehän on sillä tavalla, että täällä on lahjoituksia tullut jälleen kerran. Anonyymi lahjoittanut 10 euroa, ei kommenttia, kiitos silti oikein paljon. Telajänis on rikkonut tasaluvut kommentilla buu-tasaluvuille ja 11 euroa, kiitos oikein paljon. Ja kohtahan se näet, että se laittaa vitosen sinne kans kylkeen ja toivottavasti tekee myös PBn pelissä ennen sitä. Joten ei muuta kuin olkaa hyvä pelaajatta. Jes, kiitos. No moi, mä oon Naitsa, niin kuin olin äskenkin. Ja mä oon edelleen Samoet. Ja mä oon tässä commentator, mutta mä en ole koskaan pelannut tätä peliä. Niin mä nyt tässä jotain höpisen vaan. Samoet on siis mun henkinen tuki. Joo. Elikkä tänään mä pelaan teille Superliminalia, tarkemmin glitchless-kategoriaa. Elikkä vedetään peli alusta loppuun ilman suuria glitchejä. Aika ei ala vielä, mä sanon sit kun se alkaa, kun me mennään tähän ekaan leveliin. Elikkä mä teen tosta oven itselleni näkyviin, ja sit kun mä kävelen tästä ovesta, niin aika alkaa. Elikkä 3, 2, 1, lenkille. Lenkille! Ja peli alkaa tietysti sitten tämmöisellä perustutoriaalilevelillä. Tässä ei tapahdu mitään kauhean ihmeellistä, vaan on nämä pelin perusmekaniikat, eli... Oho, no niin. Tämä peli siis keskittyy vähän niin kuin semmoisiin optisiin illuusioihin ja tämmöiseen forced perspektiiviin, eli mitä kauempaa katot tavaroita ja klikkaat niitä, niin sitten sen pienempiin ne on. Ja left-klikistä nappaa tavaran ja right-klikistä sitten sitä pystyy rotateaa. Siinä on nämä perusmekaniikat vastin lisäksi. No tässä pelissä jotain tarinaa? Joo, no tarina on siis se, että me ollaan tämmöisessä uniterapiassa tekemässä tämmöisiä pusleja. Tää pitäisi auttaa kuulemma meidän stressiin. En siitä sit niin paljon tiedä. Oho, no nyt. Tän oven karmin avulla siis pitäisi tehdä tästä juustosta vähän isompi. Noin, nyt me saatiin siitä ton oikein kokonen, että me päästään rampilla tänne ylös. Nice. Joo, jos tohon hyppää tohon ledgelle, niin se tuollaisen ledgigrabin tekee, et ei tarvii ihan ylös asti päästä. Noin, laitetaan toi lauta tohon napille. Mut joo, kuten sanoin, niin tää on tämmönen tutoriaali intro leveli vähän niinku, elikkä tässä on vaan tämmösiä basic pusleja, jotka introduussaa näihin pelimekaniikoihin. Ja tuossa taustalla itse asiassa kuuluu tämmöinen narrator, joka sitten meille aina valittaa pelin aikana kaikesta. Ja sitten siellä itse asiassa kuuluu yksi tohtorikin jossain vaiheessa, sen kuulee kohta, mutta me ei oikein välitetä nyt pelin loresta, me yritetään mennä vaan nopeasti. Jep, jep. Jep. Nyt me ollaan päästy tämän NS-tutorial-levelin loppuun, ja näyttäisi silti, että me mennään tuonne eteenpäin, mutta se onkin vain illuusio, ja me otetaan oikeasti tämä juusto tästä. Tehdään siitä tarpeeksi iso, ja mennään sitten tästä sen avulla seinän läpi. Voimakas juusto. Kyllä, erittäin voimakas juusto. Ja tuolla näkyy exitti, mutta sekin on itse asiassa huijaus, me oikeasti hypätään tästä alas. Saik. Ja siinä oli ykkösleveli, eli tutorial-leveli. Jee. Yeah. Sitten me herätään herätyskellon ääneen, ja me ollaan nyt tämmöisellä käytävällä. Tää on NS-hubi näiden levelien välillä, eli tämän käytävän tulee näkee joka levelin alussa. Ja tästä me sittenkin päästäänkin tonne kakkosleveliin, tämmönen ihana talo. Melkein jokaisessa levelissä on vähän niinku oma teemansa näillä, että siinä on joku uusi pieni mekaniikka. Ja tässäkin on semmonen, minkä sitten kohta näette, kun pääsen sinne asti, mutta sitä ennen me otetaan tästä tämmönen kyltti, josta me pikkuhiljaa tehdään isompi, että me... Oho! Päästään sen yli tähän seinälle, jos mä vielä pysyisin sen päällä. Jep, kiitos. Sitten me hypitään tänne. Tästä tulee se pelin mekaniikka. Elikkä, jos me kävellään tästä, niin sä näet, että tossa seinässä on tommosia, jos me ollaan oikeas kohdassa katsotaan, siitä tulee tommonen palikka. Wow. Ja tätä palikkaa me käytetään, tuolta pitäisi oikeasti hakea toinen, mutta sen sijaan me käytetään tätä samaa, ja sit me... Oho, no ootas nyt, kun mä saan sit vähän isomman. Me... No. Eihän tää mä ootan kyllä. Sen avulla tälleen hypitään, tehdään siitä pikkuhiljaa isompi, että me päästään tänne. Ja sitten me käytetään taas sitä samaa palikkaa, että me päästään tästä. Ja tästä me otetaan sitten tämmönen ovi mukaan.
Ja me halutaan se tälleen isona, me otetaan se mukaan, koska sit me saadaan se tähän rampiksi vähän huonosti, mutta sit me päästään vähän nopeammin tästä rappusista. Hyvin movement-based peli siis. Tässä me otetaan taas tämmönen kuutio tosta katosta. Ja tässä näkyy tämmönen iso vihreä läikkä, niin se onkin shakkipala. Ja me saadaan liikutettua se pois tosta edestä. Ja nyt just tuossa on tuommoinen Dr. Glenn Pierce, joka tuolla taustalla selittää, että hei, sä oot niinku aivan hukassa, me ei tiedetä missä sä oot, et oo meidän monitorointilaitteilla. Nyt me mennään täällä unimaailmassa, missä meidän ei kuuluisi. Päästään tästä seuraavaan kohtaan leveliin, jossa tuolla taivaalla näkyy kuu, niin me napataan sen kuun päältä pieni ovi. Ja tehdään tästä sit, no, jos mä nyt en tiputtelis kaikkea, tehdään tästä sit ovesta vähän isompi, et me mahutaan läpi. Ja sit me päästään hissiin. Ja tää päättää tän levelin. Jokainen näistä leveleistä siis päättyy tämmöseen hissiin, joka sitten menee alaspäin ja sitten me herätään. Sitten me herätään herätyskelloon sen jälkeen. Elikkä ihan just kuuluu pipipipip. Noin. Ja tossa itse asiassa, kun toi on loadannut, niin se ruutu on hetken aikaa musta, mutta siinä voi kävellä. Elikkä mä menen siinä alle taaksepäin ja niin sitten tonne oikealle. Vaikka mä en näe mitään, niin siinä pystyy hetken säästää aikaa, kun kävelee siitä. Tässä levelissä ei ole oikeastaan mitään niin kuin uutta mekaniikkaa. Tää on vähän niin kuin vaan samaa vanhaa puzzlea, missä hypätään ensin ton tolpan päältä tohon. Ja otetaan tästä palikka ja kiivetään sen avulla. Ja sitten me mennään itse asiassa tästä lattiasta läpi, eikä jatketa eteenpäin. Päästään tänne ihme paikkoihin täällä. Ja joo. Sitten tässä on tämmönen tosi siisti puzzle, eli tossa on laatikko ja sitten me hypätään sen päältä. Wow. Wow. Ja tossa samaan aikaan toi robottiääni kertoo meille, että jos me nähdään liikaa unia, niin tulee joku explosive mental overload ja me halutaan tehdä se. Elikkä me siirretään tämmöset laatikot, että me päästään tästä ja nyt meidän tavoite on nyt siis saada semmonen explosive mental overload. Nää hajoaa nää laatikot, kun sä klikkaat niitä, joten me otetaan yksi pala tosta ja sitten me samalla hypätään tosta päälle. Tääkin hajoaa, mut vähän eri tavalla. Niin näin, me otetaan tosta tommonen pala, tehdään siitä vähän isompi, että me saadaan hypättyä tähän. Ja täältä nappulasta löytyy sit meidän seuraava paikka. Tässä me joudun vähän rämppää spacea. Ei onnistunut. Me ei olisi niinku pitänyt kärsittää. Jos sä rämpäät tuossa spacea, niin sä pääset suoraan hyppäämään tästä rikkinäisestä laatikosta ulos. Niin sit sä et menetä sun momentumia, mutta tossa me ei ihan saatu sitä, niin se oli vähän hitaampi, mutta ei haittaa. Ei haittaa. Siinä oli seuraava leveli. Ja nyt me taas herätään vanhaan tuttuun herätyskelloon. Ja viemme itsemme seuraavaan leveliin. Tossa toi doktori kertoo meille, että hei, sä oot tullut takas meidän monitorointiin. Ei silleen, että sille ei olisi mitään väliä. Ei kun, anteeksi, väärä kohta, se olikin vasta seuraavassa. Mä muistin dialogin. Spoilereita, sorry. Mä muistin dialogin väärin. Tässä me vaan mennään käytävään, mutta sitten alkaa kuulua maanjäristystä ja täältä hävii valot. Ja me mennään tuommoista taivasta kohti, mutta sitten se muuttuukin. Ja nyt me ollaankin jossain kriipivarastossa. Mä nappasin tosta tommosen pullon jo valmiiksi, ettei mun tässä vaiheessa tarvii napata, että voi vaan juosta sit tästä läpi. Nyt me ollaan tämmöisessä tosi ominous pimeässä huoneessa tai paikassa. Tossa lukeekin die. Mutta se olikin diet. Niin, se olikin vielä diet. Vielä kauheampaa. Tässä on tämmönen rotko, jossa pitää varjojen avulla joo, melkein. Varjojen avulla suunnistaa ja hyppii tosta ja ideaalisti ei tippua. Noin. Ja tässä lattiallakin näkyy jotain punaista ainetta tuossa lattialla. Tää on vähän kriipi menoa. Hello. My name is Dr. Glenn Pierce. Ja pitää noin trappusia ylös, se on vähän nopeampaa. Tässä ei ole mitään kauhean ihmeellistä, me vaan
kävellään täällä ja kriipimusiikki soi, paitsi tässä me sitten käännytään ympäri. Ovi sulkeutuu meidän takana. Minkä takia me sitten käännyt ympäri tässä? Koska tässä on tämmöiset varjot, joiden avulla me pystyn suunnistaa tänne sitten rappusien luokse. Sä et niinku sit näe niitä, jos olisit toista päin. Ei. Joo. Nyt tässä on tämmönen maze-kohta, mutta tässä tarvii normaalisti valon, mutta mä teen tämän sokeena, koska mä oon opetellut ulkoa, niin mä vähän keskityn tähän. Tää vähän tiiristellä näyttöä. Ja näin. Nice. Tuosta me, yes, hyvä. Tuosta me päästiin läpi ilman valoa, toi siis valo pitää hakea sieltä pidemmältä, niin me säästettiin tuossa varmaan joku 10 sekuntia. Ei ihan, kun toi ei ollut niinku ideaali, mutta kuitenkin jonkin verran aikaa säästettiin. Ja nyt me jatketaan eteenpäin, niin täällä nämä punaiset jäljet lattiassa vain vahvistuu. Me olemme pian lopussa. Nyt me päästään käynnistämään off-brand IKEA-generaattori. Ja saadaan tietää, että se olikin vaan maalia. Horror game olikin vain illuusio. Ja tässä me sitten päästään taas vanhaan tuttuun hissiin, johon leveli päättyy, ja sitten me päästään seuraavaan tasoon. Enjoy avokados. Nauttikaa. Taas herätään herätyskelloon siihen ihanaan tuttuun. Painoin vähän liian myöhään tosta taaksepäin. Ei mitään, tässä on taas vanha tuttu leveli. Tässä itse asiassa tulee yksi uusi mekaniikka. Tän levelin nimi on nimittäin Clone. Se ei vielä tässä näy. Mä näen tästä kohta, kun se tulee, mutta tässä me otetaan tää ovi vaan mukaan. Me kannetaan sitä mukana, että me saadaan se tuohon napille, niin ei tarvi ottaa mitään muuta tavaraa siihen. Mutta tässä tulee se clone-osuus, eli tässä levelissä, kun me painetaan itemeitä, niin ne kloonaantuu tommosiksi pienemmiksi versioiksi. Tosta me tehtiin itsellemme ovesta ramppi, ja sit meidän pitää keksiä muissa kohdissa, että miten niitä käyttää. Tässä on seuraavaksi tämmönen herätyskello, ihana herätyskello, niin me tehdään siitä vielä isompi ja ärsyttävämpi. Ja sit me tehdään siitä vielä toinen versio, että me päästään tänne ylös. Ja meidän kursori on muuttunut hymynaamaksi. Ikään kuin kettullakseen meille tosta ihanasta äänestä. Jees, sit me tehdään tästä omenasta tommonen kopio, jolla me työnnetään se pois tosta napilta. Ja tässä me ei vielä tehdä kopioa tosta omenasta. Me mennään eka nää rappuset ylös, näette kohta miksi. Mutta kun on kerran puzzle-peli, jossa on kyse perspektiivistä, niin me kloodataan se omena tossa. Ja sit se meni siihen napille. Warning. Dr. Pierce is frantically submitting numerous spelling and grammar mistakes into the standard. Sitten tulee vielä yksi tämmönen, missä me tehdään tämmöisestä kyltistä itsellemme rappuset. Ja tässä kun painaa right-klikkiä, niin ne tavarat palaa ja sit niillä ei ole kollisiota, niin voidaan vaan kävellä niitten läpi tolleen. Tässä me vähän parkkourataan pöytien yli. Ja pian me ollaankin sitten tämän tason lopussa. Eli täällä näkyy sitten tämä vanha tuttu hissi, johon tämä levelikin sitten päättyy. Ja tällä kertaa syödään omenoita, ei vaan avokadoja. Tämä seuraava leveli alkaa vähän eri tavalla. Kiitos. Hieno loading screeni muuten tässä. Elikkä sama vanha herätyskello herättää meidät, mutta tällä kertaa me itse asiassa kävellään vaan taaksepäin. Ei ole ihan sama käytävä kuin aikaisempi. Ja tässä on semmonen teatteri, johon me voitais jäädä kattoo leffaa, mutta tää on speedruni, niin me ei nyt jäädä kattelemaan siihen mitään, vaan mennään siitä ohi. Niin sit tulee tää sama käytävä vastaan ja päästään seuraavaan leveliin. Nyt tuli se dialogi, mistä mä aiemmin puhuin, että me ollaan päässyt takas. Ja tän tason nimi on Dollhouse, niin viisaat chatissa voi yrittää keksiä, että minkä takia sen nimi on Dollhouse. Elikkä me tehdään tommosesta talosta sopivan kokoinen meille. Sitten me mennään tästä toisesta ovesta, niin me joudutaan tehdä siitä... Ootas nyt, me ei noin... Noin, vähän isompi meille.
että me sitten mahutaan tosta toisesta ovesta sisään. Näin. Ja me otetaan tää radio tästä mukaan. Ja me matkalla tehdään siitä pikkuhiljaa isompi. Koska me käytetään sitä kohta tossa rappusissa. Tää ei nyt oo ihan optimaal, mutta ehkä tää... No, ei ihan toinen. Sinne lähti lentoon sitten. Sinne lähti lentoon, joo. Normaalisti tässä voi tulla radion kanssa hypätä sit tosta, niin ei tarvi kiertää tohon rappusiin. Ei oo mikään kauhea taimulos. Me tehdään tästä tuulettimesta isompi. Se ei oo ihan tarpeeksi iso. Et me saadaan puhallettu toi portaali meidän luokse. Noin. Ja sitten tässä seuraavassa me tehdään tämmöisestä ikkunasta isompi, että me mahutaan sit sisään. Noin, tosta me mahutaan, jep. Sitten seuraavaksi me päästään tämmöiseen hieman surreaaliin näköiseen. Mä tiedän, onks tää sit joku uimahallin pukuhuone tai tämmönen. Joku pukukoppi se nyt näyttäis olevan. Jep. Pukuhuoneen. Niin. Joo. Täällä on allas ja altaan pohjalla on pomppulinna. Mitä muutakaan. Ja me tehdään sit tästä pomppulinnasta meille vähän isompi. Toivottavasti se nyt on oikein kokoinen. Yes. Ja ekalla, hyvä. Ekalla. Tässä oli vähän ongelmaa aikaisemmin, jep, mutta me päästään siitä hyvin sisään. Tehdään siitä pomppulinnasta vähän pienempi ja laitetaan tonne ylös. Tohtori selittää meille jotain tyhmää, me ei jakseta kuunnella sitä. Ja sitten kun me tästä mennään, niin me saadaan kaksi portaalia. Tehdään toisesta vähän pienempi ja sitten me laitetaan se tuohon avaimen aukon kohdalle, josta me löydetään sitten taas uusi dollhouse, josta me tehdään just oikein kokoinen itsellemme. Tossa siis sä haluat tehdä siitä just sen kokoisen, että sä mahut, koska mitä isompi sä oot, niin sen nopeammin sä kävelet, eli se on nopeampaa, mutta sitten jos se on liian pieni, niin sä et mahu siitä tietysti läpi. Mutta leveli päättyi tähän. Seuraava leveli alkaa itse asiassa myös samalla tavalla, eli kävellään vaan taaksepäin. Ja tää on interesting level, tää on lyhyin level koko pelissä. Ja me tehdään tässä dialogskippejä, eli jos normaalisti juoksee tossa loppuun, niin sit tulee kauheasti dialogia. Ja me joudutaan venaa sitä, mutta ne dialog-triggerit on itse asiassa tossa... Pääseks mä nyt tästä? Dialog-triggerit on tossa lattiassa, niin me pystytään pienellä parkourilla skippaamaan kaksi niistä. Yes. Ja sitten me ei jouduta siinä lopussa ottaa niin paljon. Tästä me otetaan tämmönen sooda mukaan. Oho. Saadaan vielä se mukaan tosta. Ja oikein. Oho. Meinaan launchaa itteeni tästä. Eli täällä sooda kun me laitetaan. Oho, nyt mä tein siitä vähän pienemmän. Vähän isompi. Ja sitten me päästään tämän megafonin päälle ja jes, siitäkin yes. Me saadaan avoidattua toi dialogi. Nyt ei kuulu mitään, kun me mennään tänne loppuun, niin se aktivoi vaan sen viimeisen. Elikkä jos me ei oltais saatu noita, niin me istuttaisiin tässä seuraavat varmaan minuutin. Ei ehkä niin paljon, mutta kuitenkin. Mä laitan mun kursorin valmiiksi tähän tämän palosammuttimen varjoon, koska se on oikeassa kohdassa. Että me saadaan klikattua herätyskelloa. Tässä on siis toinen osa tässä levelissä, eli aina kun me yritetään lähteä menemään, niin se alkaa uudelleen soimaan. Meillä on tämmöiset setupit tässä, että mä menen tähän, sitten mä saan sitä klikattua. Sitten me yritetään taas mennä, ja sitten se taas alkaa soimaan vähän aikaisemmin. Niin tässä on tämmönen setuppi, saan sitä klikattua. Sitten vielä kolmannen kerran. Noin, ja vielä kerran. Sitten me päästään tänne, ja me joudutaan vielä yksi sammuttaa. Mutta tämän sammuttamisen jälkeen me saadaan tämmönen taulu, josta me voidaan mennä läpi. Jos mä saisin siitä oikein kokoisen Super Mario 64 tyyliin taulusta läpi. Ja musiikki menee kohta vähän intensiivisemmäksi, koska tää on aika hektinen tää seuraava osa, mutta mä yritän parhaani mukaan selittää. Tästä tulee aika monta puzzleja, eli ensinnäkin meitä lähtee jalat alta. Eli yhtäkkiä me ollaankin sivuttain. Me klikataan ovea, että me saadaan se tähän alas, ja sitten me klikataan uudelleen, että se lähtee tosta meidän edestä pois. Ja nyt me navigoidaan täällä sivuttain. Mut ei kauaa. Hypitään taas täällä taustoilla. Ja
Tääkin on sivuttain kämppä, mutta täällä on tämmönen rako, jos me päästään sit pois. Tästä löytyy tämmöset rappuset, joita me vaan käytetään painona, että me päästään tästä lattiasta läpi. Pienet rappuset, mutta aika painavat kuitenkin. Jep. Ja nyt on hissi, mutta tää on itseasiassa feikki hissi. Nimittäin kun toi aukee tosta, niin tulee viesti, että lol. Tässä on tämmönen puzzle, että tuossa ylhäällä on exit-kyltti ja se näyttää aina tiettyyn suuntaan, mutta siihen suuntaan, mihin sä ensin katot, niin tulee seinä. Elikkä pitää katsoa just vastakkaiseen suuntaan, mihin se exit-kyltti näyttää. Et sä pääset tän läpi, tää on joku 5x, 6x, noin. Päästiin siitä helposti läpi. Toi oli ainakin semmonen, missä mulla oli ongelmaa silloin, kun mä ensimmäisen kerran pelasin. Tässä me otetaan tää kuutio mukaan, mut me ei käytä sitä vielä. Mennään ton renkaan yli ja nyt me vasta käytetään sitä. Ja tässä me otetaan shakkipala. Psych, se onkin vaan maalia, ei oteta sitä. Me otetaan oikeesti tää shakkipala tästä. Oho. Noin. Mä en tiedä mitä tossa kävi, mut joo. Ei ollut tarpeeksi keskellä. Sitten tässä on vähän jännä kohta, eli kun me klikataan tätä kuutiota, niin me päädytään eri paikkaan. Sitten me mennään tähän klikkaan kuutiota, niin me päästään taas eri paikkaan. Jos me tästä hypätään alas, niin taas päästään eri paikkaan. Sitten me klikataan tätä herätyskelloa, niin tulee tämmönen hissikohta. Tässä on tietty järjestys, missä nää pitää mennä. Katsotaan, joo, muistin hyvin. Tietty järjestys, missä noissa hisseissä pitää mennä, ja sitten me klikataan tota. Nyt me mennään tähän hissiin, mutta sekin on feikki. Päästään tämmöiselle parkikselle, jossa me yritetään mennä ulos, mutta meitä vastaan tulee seinät. Elikkä sitten me mennään taaksepäin ja odotetaan, että samat seinät tulee vastaan, niin sitten tuohon keskelle spavnaa. Meidän huone. Ja sitten siellä on herätyskello, jota me voidaan klikata. Ja siinä oli taas leveli. Sitten tulee vähän erikoisempi leveli, eli White Space. Tää alkaa vähän eri tavalla. Me ollaankin täällä labrassa, missä meille tehdään tätä uniterapiaa. Ja me tehdään tästä ovesta sen verran iso, että me päästään läpi. Ja me otetaan se portaalin läpi. Ja tää nyt sitten tuhoaa meidän reality tai jotain. Kyllä flashbang-varoitus, kun näytöstä tulee sitten aivan valkoinen tämän levelin aikana. Joo. Tulee valkoinen sitten, kun tää kaikki hävii tästä, että siitä varoitus. Me ei oikein voida tehdä mitään erikoista tässä levelissä. Me voidaan vaan niinku hyppiä täällä ja katsoa, kun kaikki katoo. Vähän kirkasta kyllä. pikkuhiljaa kaikki katoo, niin sitten meidätkin lopulta teleportataan. Ja näin, nyt me ollaan jossain taivaassa tai jossain unirealmissa, mä en tiedä oikein missä. Vähän jännä aestetiikka täällä. Ja tästä me ei mennäkään eteenpäin, vaan me itse asiassa tiputaan alas. Siellä näkyy meidän ovi. Ja tästäkin tiputaan, niin siirretään toi laatikko, niin tossa on meidän ovi. Mä teen tässä itse asiassa pienen skipin, mikä ei oikeastaan toimi tällä RTA:lla, mutta teen sen kuitenkin. Elikkä tossa tulee checkpointtia, jos sä resettaat siinä checkpointtiin hyvään aikaan, niin sä pääset vähän eteenpäin. Tää peli siis käyttää in-game timea, eli jos sä pauseet, niin sitten timerikin pausee, niin se on hyvä siinä, mutta se ihan tästä toimii, mutta mä halusin kuitenkin näyttää. Me tässä lähinnä vaan kävellään. Toi Dr. Glenn Pierce selittelee meille kaikkea filosofista ja jännää, mutta taas Virunin nimeitä ei kiinnosta. Niin, tää pitäisi nyt olla tosi niinku semmonen oh my god momentti, mutta tää on vähän vaatylsää, kun me vaan kävellään tästä. Mut ei oo kävely ihan kauheesti enää, kun me tiputaan tästä alas. Ja mennään täältä kabinettien välissä olevasta raosta pimeän kautta tänne uuteen käytävään, jee. Mutta tässä itse asiassa, jos katsoo, niin toi oli se äskeinen käytävä, missä me oltiin. Et siellä kun ikkunalit oli valkoisia, niin ne näytti tänne käytävää. Sitten tuolla edessäpäin näkyy tommonen ovi. Meidän pitää päästä siihen, mutta nyt mä huomaan, että hei hetkinen, se on vähän liian korkealla, mutta ei hätää. Otetaan tää äskeinen ikkuna, mistä mä tulin. Ja käytetään sitä sitten tämmöisenä platformina, että mä pääsen tosta ylös. Yes.
Ja nyt me... Nyt tää taas selittää jotain, et vau vau. Wow. Ja sitten me suunnistetaan tätä valokatkaisinta päin. Jotain filosofista ei kiinnosta. Sitten me käydetään tässä ympäri. Niin, tuossa on rappuset, mutta onkin huijaus, vaan ne rappuset oikeasti tällä puolella. Ja sitten me taas kävellään, mutta sitten me tiputaan taas alas. Ja päästään tämmöiseen taloon, missä seinät ei oikeasti seiniä, niistä voi vaan kävellä läpi. Ja sitten mä en oikein tiedä, mikä tämän pointti on, me vaan vähän kävellään tästä. Tässä seuraavassa kohdassa se lattia on silleen vähän tilterin, niin se on itse asiassa nopeampaa niin kuin vaan hyppiä tässä. Me ei hypitä kauheasti, koska tuolla edessäpäin on, jos mä saan sen tästä napattua, shakkinappula. Tehdään siitä tässä matkalla vähän isompi. Tässä puslessa siis sä pystyt olla vaan laatoilla, jos on shakkinappula. Eli se normaalisti pitäisi tehdä kahdella, mutta mulla on speedrunnereita, niin se on nopeampaa tehdä yhdellä, kun me tällä viisiin hypitään sen kanssa. Ja näin me päästiin siitä hyvin. Nice. Ja tosta otetaan tää laatikko. Tänne toiselle puolelle pääsee vaan, sä laitat itemin sinne. Eli me saadaan täältä juusto. Ihana ramppi itsellemme. Vanha tuttu juusto. Onkohan toi... Nyt taitaa olla tarpeeksi... On se tarpeeksi. No niin, hyvä. Sitten... Tässä on tämmönen ihmeellinen 3D-shakkilauta, josta me vaan tiputaan läpi. Ja tämän jälkeen taisi tulla vähän välkkyviä valoja, jos on niille herkkä, niin nyt kannattaa... Epilepsia varoitus, tää on vähän trippi tää huone. Mutta me lähennetään pikkuhiljaa loppua, koska kun me käydetään tästä vasemmalle, niin... Me itse asiassa tää huone, mistä me tultiin, niin me napataan se ja tiputaan tästä alas tän laatikon kanssa. Ja... Tässä ei kauheesti ole muuta nyt tuolla ylhäällä. Mä en voi näyttää, kun mä tiputen laatikon kanssa. Se on vähän nopeampaa, mutta tuolla ylhäällä on semmoinen kello, joka sit piippaa. Tuossa näkyy vähän. Ja sitten tässä tulee enää yksi leveli, joka kestää yhden sekunnin. Eli sen jälkeen sit timing loppuu, kun mä sanon. Eli tämän loading screenin jälkeen mä alan laskennan. Eli 3, 2, 1, aika. Ja siinä oli superliminal. Paljon se mun aika oli? 26-16. Se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä. Niin. Joo, nyt tässä on tämmönen loppukutskene, jos sitä haluu sanoa. Mutta... Joo. Kiitos vaan kaikille, kun katoitte. Ja ihanaa, että mä pääsin tänne pelaamaan. Mä oon jonkin aikaa jo halunnut tänne, mutta nyt mä sit ensimmäistä kertaa hain ja pääsin. Ja tietysti kiitos kaikille lahjoittajille, jotka on lahjoittanut tänne. Arvostan. Muistakaa lahjoittaa. Muistakaa lahjoittaa. Mäkin lahjoitin. Teekin pitää. Jees, paljon kiitoksia. GG, se oli hieno runi. Ja hiukan erilainen peli. Jees, jos ei muuta sanottavaa, niin luetaan täältä vielä nopeasti, kun 5 € Naitsalta otin näillä. Kiitoksia lahjoituksestakin. Tulkaa jatkossakin vaan runnaamaan. Todellakin. Jep. Jees, nyt mennään setupille ja sitten onkin sorsapohjainen peli, tosi nopea, tosi vaativa, Titanfall 2.